Kuvaaja takakaarteesta yleisön puolelle. Takakaarteesta kuvaaja välittömästi aitauksen taakse keskikentälle. Ja vuorossa on 8. lähtö Finlandia jo 2008 Grand Circuit UET Group 1 osakilpailu. V7-vitosen päätöskohde jännittävän sellaisen, 3 kuponkia on mukana. Myös troikka on tähän lähtöön pelattu. Numerolla 1 Jaded Örjan Kihlström, 2 Citation Björn Goop, 3 Express Meret Pekka Korpi, 4 Aslak Petteri Joki, 5 Jeu de Feu Jean-Michel Basir, 6 Niki Bernard Piton, 7 Opal Viking Jorma Kontio, 8 Sim Chaplin Markku Nieminen, 9 Peter Ingves ja Camilla Haines. Starttiin ajat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Lähtöön laukkaa 4 Aslak. Kärkipaikan hakee 5 Jeu de Feu. Johtavan kantaan 1 Jaded, 2 Citation. Kolmantena sisällä 4 sisällä 9 Camilla Haines. Kolmatta kiertää ensimmäisessä kaarteessa 8 Sim Chaplin. Sim Chaplin hakemaan paikkaa toiselta ilman vetoapua, kun kaadutaan etusuoralle. Ja ranskalaisvieras 5 Jeu de Feu vie vauhdilla. 1 Jaded on jäänyt 5 metriä, tulee sisärataa seuraavana avauspuolikas ja se mennään aikaan 090. 09.0 first 500. Lähdetään viimeiselle kierrokselle ja 5 Jeu de Feu johtaa. 1 Jaded seuraa. 8 Sim Chaplin juoksee toista ilman vetoapua. 3 Express Meret sen takana. 3 ulkona viime vuoden voittaja. 7 Opal Viking. Kolmannessa sisällä 2 Citation. 4 sisällä 9 Camilla Haines ja sisäradan letkan päättää pohjoisen jättiläinen 4 Aslak. Kaudutaan takasuoralle ja 5 Jeu de Feu johtaa. 8 Sim Chaplin on puolittain rinnalla, 1 Jaded on johtavan takana, 3 Express Meret toisessa ulkona. 2 Citation kolmas sisällä ja 7 Opal Viking kolmas ulkona. Kilometri mennään 12,5. On viimeisen 500 metrin aikaa tämän vuoden Finlandia-ajossa. Finlandia-ajo 2008 huipentuu näihin metreihin johtopaikalla 5 Jeu de Feu. Sen rinnalla 8 Sim Chaplin tekee hyvää juoksua. 1 Jaded on johtavan takana, kolmatta kirii, 7 Opal Viking toisessa ulkona, 3 Express Meret kolmas sisällä pussissa, 2 Citation. 9 Camilla Haineskin saa kiritilaa ja kääntää samassa kiriin 4. kun kaadutaan loppusuoralle. Loppusuoralle ensimmäisenä koko matkan johtanut ranskalaisvieras 5 Jeu de Feu. 8 Sim Chaplin tekee valtaisaa juoksua johtavan rinnalta. Hienoa suomalaista työtä, mutta kärjessä ranskalainen 5 Jeu de Feu ja Jean-Michel Basir.